Eiköhän tästä saa jo kommenttia, kun näyttää tämmösen setin. Koska mä tiedän itsekin, että tää on vitsi. Mutta minkä näille voi. Ei oo parempia vehkeitä. Työmaa makaa tossa. Sitä on vähän jo aloitettu. Miksi se on työmaa? Niin on kun ei kunnon vehkeitä. Tää aika jättimäinen tää, mikä tänne on kaatunut. Tai ettei siis naapurin puolella, mutta me saatiin lupa tehdä tästä halot sitten ja tossa olisi sitten, että mihin on päästy ja millä on päästy ja on tossa. Tommonen Makitan leikkisaha, niin toi laippa, tässä käsi, niin ja tossa on se puu, tossa on se juuret, niin onhan tää aika vitsi tuo minikokoinen saha tossa sitten. Mutta mä ajattelin, että ollaan lovehmalla tosta, ettei jää saha sinne väliin. Mä en haluaisi, että kesällä sitten jollain tavalla irrottaa vasta sahaa tosta, kun se jää juntturaan tonne, mutta tällä tavalla. Mut en tiedä, täytyykö ostaa moottorisaha sitten tätä varten, siis oikea moottorisaha. Jos saa ehkä laipalla pikkusen lisää pituutta. Olkoon tossa laippa kuinka pitkä vaan, niin se ei kauhean häävisti vörkis silti, mutta jos mä nyt näytän, että mitä tässä niinku, onko sattunut tuhoja, ei ole naapurin puolelle sattunut tuhoja, tuolta on vähän puuoksat taipunut ja näin edespäin, mutta ja tää on itse asiassa puu, mikä ilmestyi vaan mulle tuohon, tai meille, että en mä edes tiennyt, että tämmönen tässä oli, mutta nyt tiedän, koska tuskin se taivaalta tippui tohon. Ja se on näin pitkä, että tuolla on jossain se juurakkonen, niin noin paljon se oli sitten saanut vanhasta lahosta vajasta lovettua pois, mutta kyllä vanha vaja vaan pysyi siinä edelleen kunnossa ja siis se on ihan noin kärkioksat tuolta saanut ton pienen loven tohon aikaiseksi. Mutta joo, semmonen homma, että tästä saa kyllä puuta pitkäksi aikaa. Tiedän sen, että tossa kohtaa kun leikkaillaan, niin varo vaan, ettei tuu päälle toi tosta, kun se pinne tosta on niinku tossa kohtaa niin loppuu, niin sehän voi tosta romahtaa, niin en olisi siellä alla sitten ja sen takia mä vähän sitä loveenkin ja pikkuhiljaa koitan. Kyllä se kohta on läpi tosta. Vielä kertaalleen, niin eihän tällä pääse tosta läpi, mutta yritys on kova. Vähän tosta ehkä
pakoreittiä pitäisi saada. Sitten jos katsot tätä videoa, niin pari juttua on kyllä, että terota ketju. Ehkä jopa vaihda se joskus. Musta alkaa tuntua, että vois vaihtaa. Kyllä siinä jotain on saatu aikaiseksi sitten yksi. Täydet akut. No nää on 4 amperituntia vaan. Mutta kyllä syö akkua. Mulla on ne 5 amperitunnin. Aika lailla samat setit sitten. No, se vaikuttaisi kiinalla. Mut joo, syö akkua paljon. Noniin. Sitten video loppuu vielä. Meikäläinen tippuu sitten tukilta. Mikä se on? No, video opetus ja tarkoitus kai on nyt sitten se, että en mä tiedä. Ei kannata varmaan ryhtyä tohon, mutta minkäs täällä voi saaressa muuta tehdä, kun yrittää itse. Ja jos vehkeet on tommoset, yleensä ne puut on jotakuinkin, jos tää nyt tästä näkyy, niin tämmöstä juuri sylin kokosta settiä, mutta tää on nyt sitten aikamoinen tukkipuu sitten, että minkä tässä nyt koittaa palotella. Mut ehkä tuo on vähän pieni laite tuohon.